moi. Tänään tuolla Oslossa on jaettu rauhan Nobel-palkintoja. Mä ajattelin samassa hengessä vähän tänään jakaa tunnustuksia eri ihmisille viikon varrelta. Itse asiassa tämän viikon kokoomuskehuja on yllättäen keskustan konkarikansanedustaja Sirkka-Liisa Anttila. Hän nimittäin sanoi viikolla Talouselämän haastattelussa seuraavaa. Kaikki hirttävät Sipilää, vaikka todellisuudessa Orpo on ollut kovin luu. No, me kokoomuksessa on kyllä tiedetty se, että Orpo on tässä hallituksessa osoittanut paljon johtajuutta, mutta se, että Sirkka-Liisa näin sanoo, on tietysti yllätys. Pakko myöntää, että Sirkka-Liisa voisi tämän perusteella kyllä antaa sitten taas mulleni viikon väärin ymmärtäjän palkinnon. Viikon itkupillitunnustus menee keskustan kansanedustaja Pekka Puskalle. Hän nimittäin antoi eilen oikein tiedotteen, jossa hän sanoi, että hän on joutunut uskomattoman painostuksen kohteeksi kokoomuksen puolelta. Voi voi, pikku Pekkaa, kun on nyt kokoomuksen valiokuntaedustajat Sari, Mia ja Jaana painostaneet. Vakavasti ottaen. Monipuoluehallituksen yhteistyö perustuu siihen, että hallituksessa tehtyjä yhteisiä esityksiä, jotka on yhteisiä kompromisseja, niitä myös yhdessä eduskunnassa puolustetaan ja perustellaan. Ja tiedätkö, Pekka, että kokoomus ei olisi ikinä hyväksynyt sitä Kepun maakuntasatraappien vaatimaa 18 maakunnan mallia, ellei Sipilä olisi uhannut sitten hajottaa itse asiassa aika nuoren hallituksensa ja mennä presidentin luokse pyytämään hallituksensa eroa. Sillähän se uhkasi meitä ja sillä sai sitten läpi sen 18 maakuntaa. Ja yksikään asiantuntija ei ole sitä kannattanut. Eikä kannata vieläkään. Sellaista ei löydy koko maasta. Ja lopuksi viikon väärä arvio-palkinnon ansaitsee Yleisradion aamu-tvn jälkiviisaiden toimittaja Jan Erola, joka tänä aamuna esitti, että kokoomus ajaa tätä pienyrittäjien työllistämishanketta sen vuoksi, että se kuvittelisi, että tällainen hakaukseen ajautuminen ammattiyhdistysliikkeen kanssa palvelee kokoomuksen kannatuksen kasvattamista. No ei todellakaan. Jokainen on nähnyt jo aikaisemmin, että tällainen kiistatilanne palvelee lähinnä SDPn kannatuksen kasvattamista, mutta politiikassa joudutaan isänmaan edun vuoksi ja tässä tapauksessa työllisyyden ja tuottavuuden edistämiseksi ajamaan myös sellaisia hankkeita, joiden tiedetään olevan epäsuosittuja ainakin tietyssä porukassa ja joiden tiedetään, ettei ne vaikuta myönteisesti puolueen kannatukseen. Eräät muutkin toimittajat ovat muuten esittäneet tämän saman virheellisen arvion, että kokoomus kuvittelisi, että tämmöinen tilanteen ajaminen hakaukseen AY-liikkeen kanssa tukisi meidän kannatusta. Eivät todellakaan meikäläiset tällä tavoin ajattele. No niin, tämä kiista on jotenkin pakko saada kyllä ratkaistua ja itse asiassa ei muuta tällä kertaa. Moi moi! On se ihme, että ne semmoisia johtopäätöksiä tekee toimittajat. Siis ei, miten ne voi kuvitella, että ne ajateltaisiin, että joo, että riidellään AY-liikkeen kanssa, niin kannatus nousee. No ei tietystikään. Meidän pääosa kannattajista on palkansaajia, monet toimii aktiivisesti ammattiyhdistysliikkeessä, niin eihän tämmöinen vastakkainasettelu tietystikään palvele meidän kannatusta. Niin kuin sanoin tuossa äsken kameran kielessä, niin se palvelee nyt lähinnä demareiden kannatuksen kasvattamista. Tämä on tilanne ja kyllähän me se tiedetään, mutta